Kekkonen Talk Show. Kekkonen Talk Show. Mahtavaa iltaa kaikille. Minä olen Kekkonen ja tämä on Kekkonen Talk Show. Hyvä ystäväni Janne teki loistavaa työtä tuon alkutunnuksen säveltämisessä. Mutta siinä on sellainen vika, että se jää soimaan päähän. Saatanan tunnari. Siellähän Janne onkin tänään yleisössä. Urho, nimeni on kylläkin Sean. Mitä Janne sanoit? Että sano minua Seaniksi, perkele. Hyvä on. Annetaan aplodit säveltäjämestari Seaniksi perkeleelle. Tänään meillä on vieraana mies, josta kaikilla on mielipide. Hän on toiminut muun muassa showpainijana, nyrkkeilijänä, laulajana, gladiaattorina, kirjailijana ja kansanedustajana. Tervetuloa, Toni Viikinki Halme. Missä päin maailmaa olet viime aikoina vaikuttanut? Valhallassa tietenkin. Missäs muuallakaan? Sinulla on kyllä melkoinen ansioluettelo. Miten ihmeessä olet ehtinyt tehdä tämän kaiken? Olemme molemmat aikaansaavia miehiä, mutta tiedätkö mikä on suurin ero välillämme? Muutamakin asia tulee mieleen, mutta kerro ihmeessä. Kekkonen armahtaa, minä en. On niitä, jotka tekevät, ja sitten on niitä, ketkä valittavat, kun toiset tekevät. Kuulut ilmeisesti tähän ensin mainittuun ihmisryhmään. Muutin Jenkkeihin, jossa tein monta kymmentä elokuvaa ja TV-mainosta. Mä olin kaksinkertainen raskaan sarjan Suomen mestari. Ja mulla roikkuu kultalevy seinällä, vaikka en ole mikään laulaja. Aika hyvin tyhmältä nyrkkeilijältä. Teit uraa WWF:n showpainijana. Hahmosi oli suomalainen luonnonsuojelija Ludwig Borga, joka vihasi Yhdysvaltojen luonnon saastumista. Katsotaan ihan pieni pätkä siitä. Look at this filth, this pollution, the paskaa, roskaa. So Americans choke on this. Ludwig Borga oli niin kuin perinteinen pahis. Kukaan ei tykkää ulkomaalaisista, jotka tulevat vain haukkumaan kotimaatasi. Hahmosi ei ollut hirveän uskottava. No ei ihme. Oletko ikinä nähnyt näin skrodea viherpiipertäjää? Olet myöntänyt avoimesti, että doping-aineet ovat olleet mukana treenaamisessasi. Mä oon vetänyt kaikkea. Epot, tepot, hepot ja töpöt. Eikö kovaan kuntoon pääse pelkällä ruisleivällä? Jos haluaa menestyä, niin ei. Kato vaikka lätkäukkoja. Mitä tarkoitat? SM-liigassa ne on laihoja kukkakeppejä, mutta heti kun pääsee NRiin, niin sitten isketään soosit peliin. Ja turvotaan yhtäkkiä, kun pullataikina niin perkeleesti. Painiurasi alussa väitit olevasi lyömätön nyrkkeilyn junioreiden Euroopan mestari. Mitä haet tällä takaa? No ensimmäinen nyrkkeilyottelusi oli yli 10 vuotta myöhemmin. Fake it till you make it. On joskus saattanut puhua muunneltua totuutta, mutta ketä kiinnostaa joku Toni Kristian perähikiältä? Siksi musta tuli viikinki. Sinusta tehdyssä elämäkerrassa paljastetaan, että nämä ensimmäiset ammattinyrkkeilyottelusi olivat ennalta. No, se ei poista sitä tosiasiaa, että olin kaksinkertainen raskaan sarjan Suomen mestari ja Amerikan liiton mestari. Olit myös ensimmäinen suomalainen UFC:ssä. Siellä ainut tappioni tuli lajilegenda Randy Couturea vastaan. Pitäisikö mainita, että se oli myös ainoa ottelusi? Ennen minua yhdelläkään suomalaisella ei ollut munaa astua siihen kehään ja jälkeenpäinkin vain hyvin harvalla. Noinkin munakkaalla miehellä oli myös herkkä puoli, josta monet ei tiedä. Sillä olet kirjoittanut myös runoja. Ei tämä mikään vitsi ollut. Voisin lukea yhden, jos sopii. Valmistautukaa kulttuurielämykseen, jota ei ole kustannettu verovaroin. Saavuin tähän maailmaan huutaen, perse auki ja täysin yksin. Vaelsin elämäni polut vailla kenenkään ymmärrystä.
Joten poistun tästä maailmasta täysin yksin. Perse auki ja huutaen. Näinkö siinä sitten kävi? No täysin PA olin ainakin. Eipä jäänyt kenellekään mitään jaettavaksi. Olet selvästi sanavalmis ja fiksu mies. Mikä meni pieleen? Fiksuus ei ole tae sille, että henkilö olisi kovinkaan viisas. Mun pää otti aika paljon iskuja vastaan ja se saattaa selittää jotain. Mitäs ajattelit sitten siitä kohusta, jonka Kaarina Hazard nosti kirjoittamalla sinusta varsin ilkeään sävyyn vain 3 päivää kuolemasi jälkeen? Jumalauta. Kun mä kuulin tuosta jutusta, niin meinasin nousta haudastani ja tulla vähän selvittämään asioita. Hän kirjoitti kolumnissaan, että olit vaaraton möhkäleen muotoinen kotieläin, niskamakkara, etninen maskotti, kuohittu mahtisonni. Meni oikealla hetkellä, ymmärsi mennä. Rankkaa tekstiä juuri kuolleesta. Hazard voisi katsoa peiliin ja miettiä, ketä se tässä kutsuu kotieläimeksi. Mä olin kehässä, mä olin eduskunnassa, mä oon kantanut Suomen lippua ylpeydellä. Mitä se on itse saavuttanut? Saavutti nuhteet julkisen sanan neuvostolta ja potkut kolumnistin töistä. Sille tuli heti kaikki hyvät veljet ja siskot ja kiskot jeesaamaan. Ja se päräytti 10 000 veroeuroja kämäisiin kännykkävideoihin. Puhut tästä rakkaudesta infraan hankkeesta, joka maksoi 50 000 euroa. Suomessa saa rahaa mihin tahansa kulttuuripaskaan niin paljon kuin vain kehtaa pyytää. No sinä sentään teit kulttuuripaskasi ihan omilla rahoillasi. Mä takaan sen, että jos mä väännän kunnon maissipaskat kattilaan ja lyön siihen propellin pystyyn ja vien sen yöllä salaa Kiasman näyttelyyn jonkun feministilesbotaiteilijan nimellä, niin siellä helsinkiläiset taidekriitikot on seuraavana päivänä läpällään kehumassa, että onpa uskomattoman hienoa taidetta. Se olisi kirjaimellisesti paskaa taidetta. Ketäs te moppitukat olette? Who are you? That's right, mate. We are the Who. Come on, tell me, who are you? The Who. I really want to know. The Who. Jesus Christ, get those hippies off the stage. Ja tuokaa Tapani kanssa takaisin. Odotappa pieni hetki. Mä käyn näyttämässä noille brittiapinoille, kuka täällä määrää. No nyt on niin kova vauhti päällä, että otetaan pieni katko. Missä se Irvin on? Katkon jälkeen Tonilla on meille yllätys, joten pysykää kanavalla. Saatanan tunaali. Irvin tässä moi. Suoraan katkolta. Mainoskatkolta. Meikäläisen kadonneet hitit nyt kaupoissa kautta maan. Osta heti, niin saa köyhä kansantaiteilija leipänsä päälle muutakin kuin ylähuulen. Mut älä kerro verottajalle. Se perkele vie muuten sen ylähuulenkin. Vaatteet se multa jo vei. In the ancient mists of the north, gods have gone silent. One man returns to take back what was stolen. One Finn to rule them all. From the director of Die Hard 2 and Cliffhanger. Bon voyage, bitch. Lord of the Finns. Kuolleet. Yhtye, joka on bannattu 14 maassa, on palannut uudella kohua herättäneellä singlellään. Mitä tyhmempi jätkä, sitä lujempaa se huutaa. Video YouTubessa, biisi Spotifyssa ja kaikissa muissa yhdentekevissä palveluissa. Kuolleet. Kuuntele kovalla. Se huutaa.
Tervetuloa takaisin. Nyt on moppitukilla pyyhitty lattiaa ja lyhyttukkaisemmat kaverit jatkaa. Toni, mitä mieltä olet nykymaailman menosta? Sitä mä ihmettelen, että mikä juttu tää on. Et katujengit nyysii skideltä kledjut ja kamat ja aikuiset kattoo paskat housussa tekemättä mitään. Mutta eihän Suomessa ole katujengejä. Kysy vaikka Taposelta. Näille jengeille pitäisi näyttää siis, että kuka täällä on isäntä talossa. Nousit myös eduskuntaan, mutta aika vähälle siellä ne saavutukset jäi. Miksi? Ennen vaaleja kaikki nämä pukujeesukset olivat samaa mieltä yksinhuoltajien ja veteraanien aseman parantamisesta, mutta ne iskivät veitsen selkään vastustaen kaikkea, mitä eduskuntaryhmämme esitti. Ettäkö politiikka täynnä takinkääntäjiä? Ei voi olla totta. Siis miten ne kehtaa kutsua itseään kansanedustajiksi, kun ne edustaa vaan itseään? Pitäisi laittaa kaikki vanhat edustajat pois ja uutta verta tilalle. Maksimissaan 2 kautta per edustaja. Niin kuin president, ei kun ei mitään. Lähditkö eduskuntaan siinä uskossa, että yksi ihminen voi muuttaa koko suomalaisen poliittisen kentän, kulttuurin ja rakenteen? Ajattelin, että kun sivallan sanansäilällä yhtä terävästi ja lujaa kuin aiemmin nyrkkeillä kehässä, niin johan alkaa tapahtua. Uhoaminen sopii nyrkkeilykehään, mutta ei poliittiseen elämään. Ilman minun uhoamistani Soini vetäisi vieläkin takiaispuoluettaan eduskunnan takarivistä ja Halla-aho olisi edelleen vihreä. Niin, sinua saadaan kiittää tai syyttää perussuomalaisten noususta suureksi puolueeksi. Jos olisit nyt eduskunnassa, mikä olisi ykkösasia? Duunarien palkat ei enää riitä mihinkään, vaikka töitä väännetään niskalimassa. Kyllä, köyhillä ja rikkailla löytyy puolesta puhujia, mutta kukaan ei puhu persvakoilijoista. Siis mistä? Persvakoilijoista. Nämä kaverit, jotka tekevät NS-paskahommat kontallaan persen vilkkuen, kun työn vieroksujat ja ituhipit ei suostu likaamaan käsiään. Puhut tietenkin persvakoäjistä. Ja mitä kovemmin sä teet töitä, niin sitä kovemmin sua verotetaan ja verorahat upotetaan mitä typerimpiin kohteisiin. Haluatko hieman tarkentaa? Miten on mahdollista, että elitisti pingviinien harrastuksiin löytyy miljardeja markkoja samaan aikaan, kun vanhukset makaa laitoksissa paskat ja kuset housuissa? Ja jos joku aikoo leikata, niin porumedioissa on valtava. Kommunistiprofessorit ja risuparta-liberaalit itkevät, että nyt loukataan ihmisoikeuksia. Ei ole ihmisoikeus, että suomalaisten rahaa lähetetään gepardihatuille. Sinua on syytetty usein rasismista. Oletko rasisti? En, mutta Suomessa täytyy pitää huolta omista ensin. Olet käyttänyt ulkomaalaisista, sanotaanko vaikka, että värikästä kieltä. Se on mun tapa puhua. Mä kunnioitan niitä, ketkä on niin kuin mun kunnioituksen ansainnut ihonväristä riippumatta. Mä en tykkää minkään värisistä sosiaalipummeista. Ihmisten loukkaaminen ja halveksunta antaa puhujastaan yksinkertaisen tollon kuvan. Suomessa ollaan taas niin saatanan hysteerisiä, että jos joku edes uskaltaa ääneen epäillä, että ulkomaalainenkin voisi olla laiska tai rikollinen, eikä pelkästään hurmaava, niin hirveä huuto ja rasistiksi syytteleminen alkaa välittömästi. No, sinä se et ainakaan rasistileimaa pelännyt. Mitä mielestäsi rikoksiin syyllistyneille ulkomaalaisille pitäisi tehdä? Maassa maan tavalla tai postimerkki perseeseen. Sinuthan karkoitettiin tekemiesi rikosten takia Yhdysvalloista. Eli sen hanurissasi sijaitsevan Exit Only -tatuoinnin päälle lätkäistiin postimerkki. Mä en ole puhdas pulmunen, enkä koskaan sellaista ole väittänytkään. Mä oon tehnyt virheitä. Hallussasi oli ollut laittomia aseita ja steroideja ja kaikkea muuta kivaa pikkujäynää. Mä oon rikoksistani kantanut seuraukset, maksanut sakot ja seissyt virheideni takana. Sinulla on myös kotimaassa lukuisia rikostuomioita. Kuinka selität tämän? Siksi just sanon, että kuri on tärkeää, koska mä tiedän, mitä tapahtuu, jos sitä ei ole. Mä en saarnaa sen, mä puhun kokemuksesta. Aikamme alkaa olla lopussa. Mutta sinulla oli meille vielä joku yllätys. Mä päätin vielä kerran näyttää näille lökäpöksyille, ketkä vetää tuolla lippisviinossa eikä osaa suomea puhua oikein, että miten räpätään. Eli olet tehnyt uutta musiikkia.
Kyllä. Hyvä yleisö, haluaisitteko te kuulla tämän kappaleen? Asia kunnossa. Minä olen Kekkonen ja tämä oli Kekkonen Talk Show. Toni, ole hyvä. Valhallan viikinki, Valhallan viikinki. Valhallan viikinki, Valhallan viikinki. Mitä väli sillä on, et jengiä kusetin? Tein sen mitä piti, että elämässä selvisi. Ilman faijaa, köyhä poika ilman päämäärää. Päätin näyttää niille kuka täällä määrää. Osin lensin, te rahaa ja marinetta. Kulta seinällä, mut sisällä oli paineita. Aina joku onko päätä, mutele takaa. Mut turhut ei välitä, ne iskuja jakaa. Valhallan viikinki, ottaa selkään. Valhallan viikinki, Valhallan viikinki. Ei pelkää, ei ees kuolemaa. Sillä kuolema pelkää mua. Media ja kritikot niskaa sylkeet paskaa. Hazardit ja elitistit selkä puukottaa. Eduskunta manssin, mut siellä oli rotti. Valehtelijoita, jotka kääntelivät rotsiin. Mua ei ne pellet hiljaiseksi saanut. Totuuden sanoin ja palkas tuli houkut. Ei ne taju vieläkään mistä oli kysymys. Oli lähiöiden ääni enkä mikään pyhimys. Valhallan viikinki, antaa selkään. Valhallan viikinki, Valhallan viikinki. Ei pelkää, ei ees kuolemaa. Sillä kuolema pelkää mua. Aika monta kertaa kaaduin, aina nousin pystyyn. Kukaan uskonut mihin tämä jätkä pystyy. Elämäni päätös edän haavat ylpeästi kannan. Ja vielä viimeisen kerran lyönnin mä annan. Valhallan viiking antaa selkää. Valhallan viikinki, Valhallan viikinki. Ei pelkää, ei pelkää, eikä ees kuolemaa. Hua! Lapset nauravat, nuoret hymyilevät, aikuiset kuuntelevat. Iso mies kertoo elämästään, neuvoo ja opastaa. Mutta tietääkö kukaan, mistä jättiläinen saisi apua ongelmiinsa? Sanoko. Se Kekkonen Talk Show. Kekkonen Talk